Jep. Sitten käyttänyt vähän jotakin, tiedättekö, ruveta aineita päälle kasvanut tissit, kun on kuitenkin mieskin. Ei ole testosteronia, kun on estrogeeni. Niin, tissit piiloo, nyt on mäkin tuo aine. Sä lähet tommosia reppluja. Häh? Että jos vettäisi näitä reppluja. Lähet, tää on vaan näitä reppluja. Pitäisi tarkistaa, että tissit on piilossa. Niin, tissit piiloo ja menoksi. Noniin. Noniin, tämmönen äänihän se piti olla. Eikö niin? Tämä on koulu. Nyt toisen kierroksen jälkeen olet edelleen viimeisenä. Hyppysi näytti tyyliltä epävarmalta. Onko teillä tyyli vapaa vai puuttuuko valmennusjohto siihen, että hyppäätkö V-tyylillä vai perinteisellä? Ei me täällä keretä ongella käy. Tarkoitin kylläkin tuota hyppyä. Saatko itse päättää mitä tyyliä käytät? Onko siis tyyli vapaa? No, en mä nyt muista mitä mun piti sanoa. Ei helvetti, tämän kanssa. Pistäkää tosiaan poikki. Se ei edes muista sen reploja. Me ei muista tämä ollut tässä. Eiköhän tämä ollut tässä. Tämä on tämä meidän jakso! Tarkoitin siis kylläkin. Ihan hyvä kyllä. En mä nyt muista mitään muuttia sen.